tää pahoittaa, kun olisi jättää vähän väliä, niin pystyy sit ajamalla mennä. Huhhuh. Se oli muuten aika pehmeä.
mutta ei sit muistaa katsoa autot kun menee. Thank you.
hyvä aja. Toi on aika pysyvin. Jättää kovempaa. Jatka. Jarruva! No, ei oo hätää.
ihan hyvin pysähdys kuin. Jarru vaan aikaisemmin kuin pysähdys. Sä pääsit tuolla toisella pyörällä viimeksi ajamalla ylös. Jasmin ei päässyt nytkään. Mitä? Joo. Joseen jakso vetäväks se on pyörä sille painavempi kuin sun. Ihan rauhassa jos ei tarvi panikoida. Siinä tulee se aikamoinen mäki, niin kannattaa heti alkuun pitää vauhti pieni. Se on nyt vähän liukkaampikin se kallio. Ei oo ihan semmoista iso. Pidät vauhti hiljaisena. Ei siinä ole mitään.
aina nukut. Nythän jo se taas pääs ajamaan.
ei pyörä ole. Pyörä lopetti pomo. Aha. Saat kengillekin hyviä paikkoja, mutta kunnossa. Koitaksä ajaa? Hyvä yritys, olisit pyöräyttänyt polkimia siinä, kun se töksät niin samalla taaksepäin, niin sitten olisit sit päässyt jatkaa eteen. Niin olisi noussut polkimia niin, että saa voimaa siinä polkimia. Se oli hyvä yritys. Ensi kerralla muistat vaan vastaavat tilanteessa tosiaan polkimia siinä taakse. Ylös vaan. Mene, mene. Ylös, ylös. Jaksaa, jaksaa. Hyvä, hyvä. Mene, mene. Ohi, niin kyllä se vähän.
paina ekana sit kun kuvaa. Et paina tarvi. Jos on jyrkkävä, niin pitää painaa paljon. Vittu täysin. Mitä se meni? Ihan hyvin pysyy vauhti hallussa. Että on matala lammikko nyt, se onkin hirveä hyvä. Ne ei sitten onkin matala. Mika selvis, minä en.
Katsoko kengät? Vitsi, mulla ainakin tosta. Mullakin meni tonne videoon. Mä ajattelin, että mulla ei mene. Kerran ehkä muista, että siinä voi olla hyväksi tänne. Kyllä on oikein kestänyt, jos se menee sen reuna yli, niin ei se paljon auki. Hyvä hyppyharjoitella isompiin hyppyyn. Tosti jo hyppää aika paljon. Vauhtii tarvitsen hyppää. Sen että sä voit isoa hyppyä lähteä, niin pitäis vähän myös pienemmin. Sitten voit sitä bunny pumpia koittaa. Siitä tarvitsee vauhtia. No sä teet se sille, kun sulla on ne etujouset, niin kato. Tälle ekaan tönäset se alaspäin, saman tien vedät sit ylös. Ja sit taas painat sitä alaspäin, niin sit nousee perään. Se on keula nousee. Pitäis olla vähän enempi vauhtia. Sit tietysti, jos sen onnistuu tekee just jonkun juurimukkuraa ennen, niin sittenhän se hyppää hirveesti. Sekin
pääsee taas karkuun. Ja se käyttää isompia vaihteita, koska se on ihan hyvää ja kovempaa.